No niin, laulakaa niin jotain. Kuvaatko se? Juu, kuvaa. Kuvaa välillä telkkariakin siitä. Vaan hakki, anna mennä vaan. Tänne on vähän parempi. Vittu, tää on kyllä vittu elämän kuva. Joni vetää ihan tunteella ja Mikko näyttää kuinka vittu lauletaan. Onko se biisi soolo? Hyvä Mikko, anna mennä vaan. Mossaa tähän väliin, näyttää hienolta kuvassa. Hyvä. Vähän nopeammin vielä. Joo, niin se tiukka ilme päälle, mikä sulla oli koko ajan äsken. Näyttää hienolta kuvassa. Ei vittu. Sä feilasit. Mossaa nyt edes pikkusen. Aika vapaasti, kompensee, mitä piti, on mammoinen. Mä synnyin, tyttöset saavat, tyytymäksi, loinemäksi, isuudaan, tyytymäksi. Hei, kato. Mitä? Noniin.